Taantuma peruttu jo miljoonannen kerran. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin, täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ei se taantuma taida oikein millään tulla, että Jenkeistä tuli jälleen kerran taas niin uskomattoman kovaa työllisyysdataa, että jälleen kerran se vaan väistää luodin toi USA:n talous ja puksutetaan ihan tavallaan hyvin eteenpäin, vaikka sitä taantumalla on odotettu jo tässä monta vuotta. Viime viikolla tuli niin mullistavaa makroa, että eiköhän mennä suoraan makron kimppuun ja katsotaan, että minkälaisia lukuja oikein tuli. Jenkeistä tuli ihan järkyttävän kovat uudet työpaikkatilastot ja tammikuussahan odotettiin noin 180 000 uutta työpaikkaa. Kappas vaan, me saatiinkin yli 350 000 ja samaan aikaan myös sitä edellisen kuun lukua oltiin vedetty ylöspäin niin kuin ihan järkyttävä määrä. Ja meillähän oli joskus puhetta siitä, että sitten kun ollaan 150 tasolla, niin se on vielä ihan ok, mutta sitten jos mennään alle 100 tonnia ja pysytään siinä, niin sitten ollaan niin kuin vaaravyöhykkeellä. Mutta nyt taas kun monen vuoden laskun jälkeen tämä tuntuu kääntyvän taas ylöspäin, niin mitä tässä on nyt niin kuin oikein käynyt? Tosiaan näyttää siltä, että se työmarkkina pelkästään normalisoitu tuolta ylikuumentuneesta tilanteesta, mikä me nähtiin tuolla vuoden 2021-2022 aikana, ja käytännössä koskaan ei olla sitten lähdetty viilenemään sitä normaalitilanteesta alaspäin, eli sinne kohti taantumaa, mitä moni odotti, vaan näyttää enemmänkin siltä, että ollaan nyt kääntymässä uuteen nousuun taas tuolla. Eli tosiaan joulukuuta korjattiin yli 100 000 ylöspäin siitä aikaisemmin raportoidusta luvusta, ja nyt toi tammikuun luku on korkein lukema ton vuoden 2023 tammikuun jälkeen. Eli toi on tosi hurja toi 350 000 uutta työpaikkaa talouteen. Se kertoo siitä, että kaikki ne, jotka odotti sitä taantumaa, että kohta se alkaa, niin taas joutuu pettymään siitä, että mennäänkin ihan toiseen suuntaan kuin mitä odotettiin. Ja toi luku nyt luonnollisesti on niin hurja, että sitä ei myöskään kukaan niin kuin härkäsimmin lasein sonnustautunutkaan ole odottanut, että tommosia lukuja saataisiin. Eli toi yllätti varmasti kaikki tuolla korkeudellaan toi luku. Mitä nyt kuitenkin muistaa, että taas on kyse yhdestä raportista, josta ei voi ihan niin kuin liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä tehdä, niin kuin ollaan aikaisemmin puhuttu, niin toi raportti, sitä saatetaan korjata useamman kerran vielä suuntaan tai toiseen. Ne korjaukset saattaa olla aika isoja. Toi työllisyysraportin lukema ei ole supertarkka, koska se perustuu kyselytutkimukseen ja sitä ei mitata sillä tavalla, että kuinka monta työpaikkaa oikeasti on joka puolelle taloutta syntynyt, vaan siinä on erilaisia ongelmia tuon kyselytutkimustavan takia sekä siihenkin tehdään kaikkia kausitasoituksia, kausikorjauksia ja muita, mitkä hieman niin kuin tekee tuosta ongelmallisen, mutta ei tuosta niin kuin negatiivista saa millään tavalla. Se mitä niin kuin kuvaa tämä taloudesta antaa muiden tilastojen kanssa luettuna, niin näyttää enemmänkin siltä, että Jenkeissä talous niin kuin on kääntymässä uudelleen nousuun tällä hetkellä. No nyt kun katsotaan vasta yhtä lukua, se 350 000, niin voiko siinä käydä se sama tilastoharha, mitä on aikaisemminkin Traders Clubissa puitu, että se yksi tilasto antaa vaan tietyn näköisen kuvan siitä tilanteesta, että voiko siellä pinnan alla kyteä jotain muuta? Tosiaan tämän raportin pinnan alla hieman kytee jotain muuta, eli meillä ei ole 350 000 uutta kokoaikaista työntekijää, vaan sieltä löytyy pieniä heikkouksia sen raportin sisältä, vaikka se edelleenkin säilyy erittäin vahvana se kokonaisuus. Eli tästä niin kuin nähdään, että toi työntekijöiden määrä, joilla on useampia työpaikkoja, niin on ollut ihan selkeässä kasvussa ja yhä useampi työntekijä joutuu ottamaan useampia työpaikkoja vastaan ja itse tuossa tilastossa nimenomaan tilastoidaan noita uusia työpaikkoja. Eli vaikka sulla on olemassa työpaikka, mutta otat toisen tai kolmannen työpaikan siihen lisäksi, niin sut lasketaan silloin ikään kuin uudeksi työntekijäksi siinä työpaikassa, että olet ottanut semmoisen vastaan. Eli siinä mielessä se tilasto antaa jonkunlaista pientä harhaa silloin, jos nähdään niin kuin isoja muutoksia tässä. Ja samaan aikaan me nähdään itse asiassa myös se, että kokopäiväisten työntekijöiden määrä on jopa ollut pienessä laskussa ja iso osa niistä uusista työpaikoista on nimenomaan sitten ollut noita osa-aikaisia työpaikkoja. Ja sitä vahvistaa vielä tämä kolmaskin slaidi tässä, eli noi keskimääräiset työtunnit, mitä tehdään per työntekijä, niin ne on ollut selkeässä laskussa tässä jo periaatteessa parin vuoden ajan. Ja itse toi luku, missä nyt mennään, toi 34,1, niin toi luku ja ton tyyppinen lasku, mitä ollaan nähty tässä viime vuosina, on ennemminkin niin kuin usein nähty taas niin kuin taantumassa, missä työnantajat vähentää
työntekijöidensä työtunteja. Eli jotain niin kuin tämmöisiä heikkojakin signaaleita sieltä saadaan, mutta kokonaisuutena silti toi koko paketti on edelleenkin niin kuin suhteellisen vahva. No silloin kun oli korona ja silloin oli periaatteessa kaikki työpaikat pistetty säppiin ja sen jälkeen saatiinkin sitten näitä kovia lukuja, koska niitä työpaikkoja alettiin taas avaamaan. Nyt kun tilanne on normalisoitunut ja meillä ei varsinaisesti tämmöistä niin isoa hässäkkää ole päällä, joka vaikuttaisi koko maailmaan, niin onko nämä tämmöiset kasvavat uudet työpaikkatilastot, voiko ne olla vaaraksi mitenkään taloudella? Se, että jos nyt työpaikkoja alkoisikin tulee hirveästi, niin silloinhan meillä taas saattaisi olla ehkä työvoimapulaa tai jotain, mutta voiko tämä niin kuin olla huonokin asia, että jos työpaikkatilastot kasvaa hirveätä vauhtia? No tällä hetkellä ollaan jonkunlaisessa niin kuin kroonisessa työvoimapulassa, mistä me ollaan aikaisemminkin puhuttu, että työmarkkina on pysynyt vahvana sen takia, että työntekijöitä ennemminkin tarvitaan enemmän kuin niitä on saatavilla. Ja sitä kertoo myös aikaisemmin viikolla saatu toi avoimien työpaikkojen tilasto, jossa nähtiin taas pieni hyppy ylöspäin, eli siellä on 9 miljoonaa avointa työpaikkaa tällä hetkellä Jenkeissä. Se on enemmän kuin koskaan ennen korona-aikaa, eli edelleenkin työmarkkina pysyy siinä mielessä tiukkana, ja se toki voi niin kuin hieman ylikuumentaa sitä työmarkkinaa, se voi ylikuumentaa sitä, että mitä maksetaan palkkoja, etenkin siinä vaiheessa, kun talous lähtee uudestaan taas nousuun. Eli se lisää hieman niitä inflaatioriskejä tässä niin kuin keskipitkällä ja pidemmällä aikavälillä etenkin. Ja keskuspankin pitää kyllä ottaa huomioon ne. Eli käytännössä se että noin vahvoja lukuja nyt ollaan saatu, niin se jonkun verran aiheuttaa epävarmuutta siitä, että kuinka monta kertaa Fed voi laskea korkoja tämän vuoden aikana, ja mitä se taas tarkoittaa markkinoille. Puhutaan ihan kohta siitä, mutta katsotaan vielä toinen tärkeä tilasto, missä nähdään ikään kuin samaa tarinaa, eli sitä jonkunlaista käännettä siitä normalisoitumisesta taas uuteen nousuun ja uuteen kasvuun. Eli tämä yksi tilasto, mikä on ollut niin kuin se selkein, missä sitä heikkoutta ollaan nähty, on tuo teollisuuspuoli. Siellä ollaan menty siellä supistumisen puolella pidemmän aikaa, ja nyt nähdään, etenkin kun katsotaan ISM:n teollisuus-ostopäällikköindeksien dataa, ja sieltä yhtä alaindekseistä, mikä on toi uudet tilaukset, mikä on ikään kuin semmoinen ennakoiva indikaattori siellä sen tutkimuksen sisällä, niin nähdään, että nuo uudet tilaukset on kääntynyt selkeäseen nousuun, ja ne on kivunut jo tuonne yli 50, niin kuin tästä datasta nähdään, niin näissä on ihan selkeä korrelaatio sitten siinä, että kuinka toi ostopäällikköindeksi sitten seuraa noita uusia tilauksia pienellä viiveellä, ja se taas kertoo siitä, että teollisuudessakin lähdetään uuteen nousuun. Eli mitä tämä nyt sitten tarkoittaa, jos alkuvuodesta tuntui siltä, että markkinoilla laitettiin kaikki sinne koronlaskulle siellä rulettipöydässä ja odotettiin, että koronlaskut alkaa jo maaliskuussa. Niitä tullaan tekemään 7 kappaletta tänä vuonna, niin nyt pikkuhiljaa alkaa näyttää siltä, että se on häviävä betti, koska markkina hinnoittelee tällä hetkellä vaan alle 5 koronlaskua tälle vuodelle ja ei vielä maaliskuussa koronlaskua. Ehkä toukokuussa, mutta se voi olla, että se venyy jopa sinne kesäkuun puolelle. No mitä tämä nyt tulee sitten tarkoittaa osakemarkkinoille, kun ollaan tämmöisessä juupas-eipäs-moodissa, että ensin sanotaan, että lasketaan korkoja ja sitten sanotaan, että ei lasketakaan korkoja ja nyt sanotaan, että lasketaan korkoja ja nyt ollaan vähän sitä mieltä, että ei ehkä lasketakaan korkoja ihan niin kovaa, niin mitä kaikkea tästä voi syntyä? Joo, tosiaan jos mietitään sitä, että mitä viimeisen vuoden aikana on tapahtunut, eli ollaan menty vähän ääripäästä toiseen ja mitä historiassa, niin kuin, miten se on peilautunut tuonne osakemarkkinoille, niin hyvä ymmärtää se. Eli viime vuoden alussa, silloinhan odotettiin, että korot menee vaan jonnekin 4,5% tasolle ja niitä lähdetään laskemaan jo loppuvuodesta 2023. Näin ei kuitenkaan käynyt, vaan mentiin paljon korkeammalle vielä noissa koroissa ja koko ajan ikään kuin työnnettiin eteenpäin sitä koronlaskuodotusta pidemmälle. Eihän se osakemarkkinameno haitannut oikeastaan ollenkaan. Eli jos miettii, että missä oltiin vuosi sitten ja missä tällä hetkellä ollaan tuolla indekseissä, niin ollaan paljon korkeammalla. Eli toi noinkaan dramaattinen muutos ei estänyt sitä osakemarkkinoiden ylöspäin menemistä. Ja nyt tällä hetkellä en usko, että on kyse mistään muusta kuin siitä, että työnnetään vaan eteenpäin niitä koronlaskuodotuksia, ja ne koronlaskut kyllä tulee sieltä aikanaan. Mutta niitä ei vaan nähdä niin montaa ja ihan niin nopeasti, kun tuossa vielä 2 kuukautta sitten tai kuukausi sitten odotettiin. Ja toinen pointti on ehkä se, että minkä takia ne nyt sitten siirtyy ne koronlaskuodotukset. Ja nyt se johtuu siitä ikään kuin parhaasta mahdollista syystä, eli sen takia, että talousdata onkin niin hyvä, taloudessa menee niin hyvin, yrityksellä menee niin hyvin, että koronlaskuodotukset siirtyy vähän eteenpäin. Ne ei johdu näistä huonoista syistä, eli jos vaikka koronlaskuodotukset tulisikin nyt niin kuin lähemmäksi tai niitä niin kuin nostettaisiin sen takia, että taloudessa menee niin huonosti, se olisi huono asia käytännössä osakemarkkinoidenkin kannalta. Osakemarkkinoiden kannalta
kannalta olisi myös huono asia se, jos inflaatio nyt lähtisi tosi nopeasti ja yllättäen uudestaan raketoimaan, mutta samaan aikaan kuitenkaan se talouskasvu ei olisi kovinkaan kovaa. Sekään ei vielä näytä ainakaan olevan mikään ainakaan selkeä ongelma. Eli nyt nimenomaan toi niin kuin vahva talouskasvu on se syy, minkä takia korkolaskuodotukset siirtyy, eli senkään takia en näkisi, että se mitenkään erityisen iso ongelma tällä hetkellä on osakemarkkinan näkökulmasta. Että se inflaatio on se kysymysmerkki tässä, että tarkoittaako se vahvempi talousdata sitä, että se inflaatio ei laske niin nopeasti tai se kääntyy jopa nousuun. Se on iso kysymysmerkki. Mun mielestä, jos miettii mitä viime vuonna puhuttiin silloin keväällä, kun inflaatio oli vielä yli 5%, niin Jenkeissä kuin Euroopassa, niin aina kun saatiin hyvää talousdataa, niin puhuttiin, että nyt se inflaatio lähtee uudestaan nousuun, koska saatiin niin hyvää talousdataa. Lähtikö inflaatio nousuun vai onko se laskenut sen jälkeen? Se on laskenut sen jälkeen. Eli pelkästään se, että saadaan hyvää talousdataa, semmoista niin kuin normaalivahvaa tai jopa hieman normaalia vahvempaakin talousdataa, ei välttämättä tarkoita sitä, että inflaatio lähtisi nousuun. Ei se lähtenyt koskaan ennen korona-aikaakaan 10 vuotena, kun saatiin välillä hyvää, välillä tosi hyvää talousdataa, niin ei koskaan inflaatio lähtenyt nousuun. Eli niidenkään välille ei voi vetää suoraan niin kuin yhtäläisyysmerkkiä, että se hyvä talousdata tarkoittaa sitä, että inflaatio lähtee nyt uudestaan nousuun. Ja siihenkin tarvitaan aika selkeä katalyytti. Viime jakson puhuttiin siitä Punaisen meren kriisistä ja rahtien hintojen noususta. Siinä on selkeä katalyytti, mikä saattaa nostaa hintoja lyhyellä aikavälillä. Mutta jos tässä ei hirveästi paljon uusia katalyyttejä tule, niin se vaikutus hintoihin ei välttämättä ole niin iso, kun ehkä voisi ajatella, että nyt kun saadaan hyvää talousdataa, niin jostain syystä hintojen onkin pakko nousta, kun ei aikaisemminkaan ole tarvinnut. Varmaan muistat, kun muutama jakso takaperin heitettiin vielä vähän läppää siitä, että onko Powell ja kumppanit vähän niin kuin nukuksissa sen ratissa, ja oli se pätkäkin James Bond-leffasta, missä Powell on Bondin paikalla siellä ja odotetaan, että tippuva kone vaan kräsähtää johonkin laakson pohjalle, mutta onko se kumminkin olleet ihan koko ajan hereillä ja tietoisia siitä, että näin tämän pitää mennäkin. Että he sanoivat, että nyt pidetään korkoja pidempään, ja sähän sanoit silloin, että sua huolettaa jo se, että jos korkoja pidetään ylhäällä pidempään, niin siitä tulee huonoja asioita, kun taas nyt sitten jälkikäteen katsottuna taaksepäin, niin huomataan, että hetkonen, että mehän voidaankin pitää niitä korkeammalla pidempään, koska meillä ei varsinaista hätää ole tällä hetkellä. No mun näkemys on edelleenkin se, että tässä on ennemminkin seilattu ihan tuurilla nyt vaan niin kuin oikeaan suuntaan ilman sitä karttaa. Ja niin kuin jostain niin kuin ihmeellisestä syystä kaikki ne karikot, mitkä sinne karttoihin oltaisiin merkattu, niin ollaan onnistuttu välttämään, vaikka niitä on niin kuin ollut oikealla vasemmalla ja joka suunnassa, mihinkään ei olla osuttu. Ja nyt tullaan vielä ne 2 saaren, jotka on tosi lähekkäin, vierekkäin, niin tullaan siitä välistä sillä isolla siljalla ja se menee justiinsa kylkiä hipoen siitä viimeisestä välistä ja päästään sinne avomerelle, missä kaikki näyttää taas paljon paremmalta. Eli mun mielestä tässä on ollut enemmän niin kuin tuuria mukana. Jos katsoo niin kuin kaikkea dataa, mitä on historiasta noista korkokäyristä ja leading economic indikaattorista ja muista, jotka aina tämmöisessä tilanteessa on tarkoittanut sitä, että mennään taantumaan, niin kaikki on joutunut kerta toisensa jälkeen yllättymään siitä, että miten ei olla menty taantumaan ja miten talous onkin jatkanut niin vahvana. Eli enemmän tuuria kuin taitoa. Ja sitten yksi asia, mikä tässä on hyvä huomata kanssa, että jos mietitään sitä rahapolitiikan kiristävyyttä, niin sitä yleensä niin kun Fedi miettii sen reaalikoron kautta, eli käytännössä ohjauskorko miinus inflaatio. Ja periaatteessa siinä vaiheessa, kun nämä flippas niin kun sille puolelle, että ohjauskorko on inflaatiota korkeammalla, niin silloin ollaan menty siihen varsinaisesti kiristävään rahapolitiikkaan. Ja nyt samaan aikaan, kun inflaatio tulee alaspäin, ja ohjauskorko pysyy edelleenkin samalla tasolla, niin sehän tarkoittaa sitä, että se reaalikorko nousee edelleenkin, eli se niin kiristävyys siinä rahapolitiikassa jatkaa nousuaan inflaation laskiessa. Eli tosiaankin vasta nytten tässä niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana oikeastaan se inflaation lasku niin kuin koko ajan lisää sitä kiristävyyttä siinä rahapolitiikassa, ja niin kuin se on edelleenkin tässä riskinä, että inflaation laantuessa se rahapolitiikka alkaa kiristämään entistä enemmän ja ne koron nostojen pitkällä viivällä tulevat vaikutukset alkaa näkymään vasta myöhemmin. Eli ne riskit ei ole täysin kokonaan vielä poistunut ja sen takia niin kun on ihan järkevää tässä tämän vuoden aikana useamman kerran laskea sitä ohjauskorkoa, vaikka niin kuin sen inflaation tahdissa, jotta ei niin kuin lisätä enää sitä kiristysruuvia siinä rahapolitiikassa entisestään. Niin, eli vaikka korkoja laskettaisikin, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että ruvettaisiin elvyttämään, vaan että se kiristys ei olisi ihan niin kireellä kuin mitä se tällä hetkellä on.
Kyllä. Ja siihen suuntaan ollaan tosiaankin menossa ja sen Powell viime viikollakin vahvisti ja sanoi vielä, että niitä korkoja tullaan laskemaan jo ennen kuin ollaan siellä 2,0%. Milloin, niin siihen vaaditaan vielä niin kuin, hieman lisäselvyyttä ja lisävarmuutta tuolle avomarkkinakomitealle, että uskalletaan avata se koronlaskupeli. Ja ongelmallinen tässä on ehkä se, kun kuuntelin tarkkaan sitä pressitilaisuutta, että mitä Powell siellä sanoi, niin oikeasti niin kuin korvat alkoi vähän punottaa tietyissä kohti, kun kuulosti niin pahalta. Ja siinä tosiaankin puhuttiin siitä, että he edelleenkin katsoo sitä 12 kuukauden muutosta siinä inflaatiossa, joka on mun mielestä liian pitkä aika. Ja niin kuin, jos meillä oli jonkun verran vielä hintapaineita silloin 10 kuukautta, 11 kuukautta, 12 kuukautta sitten, mutta niitä ei enää ole ollut vaikka viimeiseen puoleen vuoteen ollenkaan, niin minkä takia pitää painottaa semmoista dataa? Ja sitten tämä yksi asia, mistä me ollaan kyllästymisen asti puhuttu täällä, eli se vuokrainflaatio. Powell puhuu siitä tällä kertaa vielä enemmän kuin ehkä aikaisemmin ja totesi, että he on samaa mieltä siitä, että se vuokrainflaatio, mikä siellä inflaatioraportissa tällä hetkellä on, niin se ei kuvaa todellisuutta. Että todelliset markkinahinnat tai markkinavuokrat on paljon alempana tai jopa flätteenä vuositasolla. Ja se niin kuin keinotekoisesti nostaa nyt sitä lukua, mitä katsotaan, mutta katsotaan nyt kuitenkin sitä lukua, koska jossain vaiheessahan sen vaikutuksen pitää poistua sieltä. Sen on pakko, Powell totesi tuohon ihan loppuun vielä. Ja tämä oli mun mielestä tosi jännä kommentti siinä mielessä, että kun me tiedetään, että meillä on ikään kuin väärää dataa, minkä perusteella me tehdään nyt tärkeitä rahapoliittisia päätöksiä, jotka niin katsoo aivan liian paljon taaksepäin ja kertoo osittain inflaatiosta, mitä ei ole edes ollut edellisen 12 kuukauden aikana, mutta silti haluamme katsoa nimenomaan tätä dataa, koska jostain syystä en tiedä miksi näin ollaan päätetty tehdä. Niin on se vähän harmi, että jos tehdään päätöksiä ton luvun perusteella, koska kun siellä on se keinotekoinen asuinkustannusinflaatio, joka roikkuu vielä seuraavat 12 kuukautta mukana siellä, niin periaatteessa siinä tehdään vielä niin kuin vuosi eteenpäin ikään kuin huonoja päätöksiä sun näkemyksen mukaan vielä, koska se häntä on siellä mukana. Just näin, siinä kestää vielä pitkään ennen kuin sieltä kuukausitason luvuista ikään kuin tippuu pois se ylikorkea asumiskustannusinflaatio. Mutta katsotaan, ensi viikolla me saadaan Jenkeistä uutta inflaatiodataa. Nähdäänkö silloin mahdollisesti se mun spekuloima pieni helpotus tuossa tammikuun inflaatiossa, joka toista vuositason inflaatio tosi nopeasti alaspäin. Euroopastahan me saatiin jo tammikuun inflaatioluvut ja siellä me itse nähtiin, että hintojen nousu, tai itse asiassa ei nousu, vaan tässä tapauksessa lasku ja kiihtyy, eli 0,4% kuukausitasolla hinnat laskee. Tässäkin näkyy aika hyvin tuo inflaatiokehitys, kun katsoo noita kuukausipalkkeja, että missä meillä on ollut inflaatio-ongelmaa ja missä meillä ei ole inflaatio-ongelmaa. Et viimeiseen 6 kuukauteen Euroopassa hinnat ei ole noussut yhtään ja se ainoa hintojen nousu oikeastaan on tapahtunut tuolla viime vuoden alussa. Eli vuositasolla tämä euroalueen inflaatio on vielä 2,8%, mutta niin kuin tästä nähdään, niin noin kaukoisimmat 3 kuukautta on aika vahvoja vertailukausia. Eli kun saadaan nämä seuraavat 3 inflaatioraporttia, niin on mahdollista, että tuo inflaatio tulee ihan selkeästi alaspäin tuosta, eli päästäisiin niin kuin hyvässä tapauksessa aika lähelle sitä 2% tuolla Euroopassakin tuossa seuraavan 3 kuukauden inflaatioraporttien myötä. Ja Suomessahan inflaatio on itse asiassa euroalueen hitainta tällä hetkellä. Eli tuo vuosi-inflaatio on Suomessa 0,7% vaan. No se taantumahan on ollut ihan oikea uhka täällä Euroopassa ja nyt koko tämän ajan, kun ollaan Jenkkeihinkin sitä odotettu, koska yleensä taantumissa nähdään näitä laskevia hintoja. Jenkeissä, kun se BKT kasvaa, niin kuin viime viikolla katsottiin, niin miten se Euroopassa? Euroopassa tosiaankin neloskvartaalilla ponnistettiin pikkasen plussan puolelle. Eli kun se taantuman määritelmä on se 2 peräkkäistä supistuvaa kvartaalia, niin se taantuman määritelmä ei nyt täyty edes Euroopan puolella, koska tosiaankin tuo luku oli plus 0,031%, eli pikkasen plussan puolella. Ja jos miettii, niin siinä on niin lähellä niin kuin nollaa, että käytännössähän ollaan tämmöisessä niin kuin taantumatyyppisessä tilanteessa joka tapauksessa, että jos me oltaisiin oltu se miinus 0,01 vaikka, niin mikä ero siinä on tuohon, niin että ollaan justiinsa plussan puolella, ei juurikaan eroa, mutta niin kuin se virallinen taantumamääritelmä ei täyty, vaikka ollaankin selkeästi tämmöisessä matalasuhdanteessa. Aika isokin droppi saatiin tuossa Fedin korkopäätöksen jälkeen, mikä kurottiinkin nyt sitten korkojen kerran takaisin umpeen heti seuraavana päivänä. Ja sitten perjantaina työpaikkatilastojen jälkeen markkina ei ollut ihan varma, että oliko tämä nyt hyvä vai huono uutinen. Että siinä vähän sahattiin edes takaisin. Ja muutenkin selkeästi on vähän niin kuin hidastunut tuo volatiliteetti nyt, kun tässä on tätä viikkoa menty eteenpäin. Mutta mitä muuta tässä on viime viikon aikana tapahtunut? No varmaan se, mikä heilutti kursseja viime viikolla tuon Fedin lisäksi, oli myös nuo tulokset. Eli jos miettii, että minä päivänä toi isoin lasku nähtiin, niin se nähtiin tosiaankin keskiviikkona, silloin oli Fedi, mutta myös tiistaina markkinan sulkeutumisen jälkeen oltiin saatu Microsoftin
ja Googlen tulokset. Googlehan laski aika paljon sitten keskiviikkona ja omalta osaltaan ehkä sentimenttiä heikensi ja veti markkina alaspäin. Eli sieltä tultiin kaikki aikojen huipusta isommalla gapilla alaspäin ja hieman heikkoutta siellä, mutta sitten taas torstaina saadut tulokset, eli Amazon ja etenkin sitten toi Meta, niin siellä taas nähtiin hurjia gap-appeja ja Meta nousi peräti 20% tuon tuloksen jälkeen. Eli sillä puolella taas oli aika vahva, eli kun Apple sitten siinä taas omaan tulokseensa ei juuri liikkunut mihinkään, että otti gap-upin, mutta sulki aika lähelle edellisen päivän closea, niin näiden isoimpien 5 yhtiön osalta oikeastaan aika tommoinen niin kuin neutraali, hieman positiiviseen päin kääntynyt reaktio tuolla osakkeissa. Eli tosiaankin isommat yritykset on nyt raportoinut ja tulokset oli ihan ok. Ei ainakaan mitään niin kuin isompia pettymyksiä siinä mielessä, että ei nähty isompaa laskua, etenkään jos mietitään indeksien kautta. Ja jos palataan tänne SP500 puolelle ja katsotaan vaikka viikkograafia, niin täältä nähdään, että meillä on takana 14 viikkoa, joiden aikana ollaan nähty vain 1 punainen laskuviikko. Ja ei puhuta vielä tästä tämän viikon kynttilästä, koska se ei ole sulkeutunut, joten ei tarkastella viikkograafeilla sitä vielä. Mutta varmaan pikkuhiljaa alkaa olemaan semmoinen hetki, että tarvitaan jonkunlaista hengähdystaukoa tuolla markkinalla. Aletaan olemaan aika lähellä 5000 pistettä. Viime viikolla käytiin jo tuommoinen 25 pistettä vajaa siellä. Eli itse ainakin katson markkinaa sillä tavalla, että nyt jos vielä seuraavien parin viikon sisään kivutaan sen verran ylöspäin, että rikotaan toi 5000, niin siinä vaiheessa voisi olla ihan järkevää ottaa jonkunlaista pientä shorttiakin ja hakea sitten liikettä myös toiseen suuntaan. Se tuskin on hirveän iso, mutta muutaman prosentin liikkeen sieltä varmaan voi saada. Eli ainakaan tässä vaiheessa en lähde ottamaan longia täältä markkinan huipulta, että jonkunlainen korjausliike pitäisi nähdä ennen sitä longia, tai sitten tuosta 5 tonnin päältä voi ottaa sitä shorttia. Ja mikä markkinaa nyt on erityisesti työntänyt ylöspäin tässä viimeisen viikon aikana, niin on tämä yksi osake nimeltä Nvidia, jossa nähdään tämmöistä aika suoraan sanottuna parabolista liikettä tällä hetkellä, eli tuolta kun tultiin noin $100 päältä, niin ollaan nyt tuossa $700 kohdalla. Tässä on kestänyt vuosi ja 3 kuukautta, että ollaan tämmöinen liike tehty, niin nämä on aika hurjia lukuja. Oikeastaan tuon Metan osaltakin voi mainita sen, että tässä nähtiin kaikki aikojen suurin markkina-arvon lisäys yksittäisen yhtiön kohdalla 1 päivän aikana. Eli toi 20% liike tuossa perjantaina, mikä nähtiin, niin siinä markkina-arvoa tuli semmoinen 200 miljardia lisää. Eli semmoinen vähän vajaa koko Suomen pörssi yhdessä päivässä tähän yhteen yhtiöön, niin se on kaikkien aikojen ennätys siinä. Ja tosiaankin tuo liike oli parhaimmillaan $88 ylöspäin, ja kun kelataan tänne pohjaan, missä käytiin vähän yli vuotta aikaisemmin, niin me käytiin siellä $88, eli käytännössä niin kuin yhtä iso liike kuin koko yhtiön osakekurssin arvo oli tuossa vähän yli vuosi sitten, eli aika hurja liikkeitä. No mitäs viime viikon veivit? Sä et ainakaan shorttia vielä ole salkku ottanut, niin kuin sanoit, niin ehkä sitten SP500 niin kipua sinne 5 tonniin, niin vasta sitten käännetään vähän niin kuin enemmän sitä niin kuin shorttikatsetta sinne pörssiin, mutta aika raju pomppu tuonne salkkuun on nyt tullut. Mistä se johtuu? Ainakaan Volvo Cars ei näitä oleva salkussa, että onko se siitä kiinni? No se on just siitä kiinni, eli siellä tuli aika hyvä onnistuminen, eli toi alkuvuoden pieni kuoppa, pahimmillaan taisi olla 7%, toi year to date miinuksella, niin ollaan kammettu +3%, eli yli 9% tuli tuolla yhdellä treidillä. Mun mielestä siinä oli aika hyvä tommonen esimerkki tuommoisesta epäsymmetrisen riskituottosuhteen treidistä, missä mahdollinen tuotto tai tappio oli huomattavasti pienempi kuin se mahdollinen voitto, ja siinä mielessä se onnistui hyvin. Eli tuossa alkuvuodesta, kun tuli useita huonoja treidejä, nyt periaatteessa yhdellä treidillä kuitattiin kaikki ne huonot ja vähän päälle vielä, ja salkku on taas kaikki aikojen huipuissa. Ja mä lupasin Twitterissä tai X:ssä, että mä pikkasen avaan, että mistä tuossa Volvossa oli kyse, niin ihan Teslaa seuranneena niin on tullut seurattu paljon myös näitä muita autoyhtiöitä, koska niitä on hakattu tässä viimeisen vuoden aikana aika paljon, kaikkia autoyhtiöitä, niin sieltä alkaa pikkuhiljaa noin niin kuin fundamenttisijoittajan näkökulmastakin ja arvostuskertoimien näkökulmasta löytymään mielenkiintoisia keissejä, jotka ehkä on niin kuin niitä yhtiöitä, jotka tulee jatkossakin pärjäämään tuossa kentässä, vaikka monella ne
noista perinteistä autovalmistajista tulee ole ongelmia. Ja tässä Volvo Carsissa on ehkä niin kuin tommoinen niin kuin täydellinen niin kuin myrsky ollut tuossa osakkeessa, että siinä on monta tekijää, jotka on niin kuin jota ollaan pidetty negatiivisena asioina, jotka on työntänyt osaketta alaspäin, ja se käytännössä niin kuin laski sieltä omasta kaikkia aikojen huipusta yli 90 kruunun tasolta tuonne 25 kruunuun tuossa ennen osaria, ja ollut aivan mahdottomassa laskutrendissä. Eli tuossa, mikä tuossa on ollut taustalla tuossa niin kuin etenkin varmaan viimeisen 6 kuukauden vahvassa kurssilaskussa on ollut se, että Volvo Cars on ensimmäisiä näitä perinteisiä autovalmistajia, jotka on asettanut niin kuin tavoitteeksi, että 50% noista autoista on sähköllä käyviä jo tuossa puolessa välissä vuosikymmentä, ja on ilmoittanut, että vuoteen 30 mennessä kaikki autot on sitten sähköautoja. Ja nyt kun on kaikki nämä sähköautofirmat ollut tosi vahvassa laskusuhdanteessa, ja tämä on ollut vähän niin kuin epäselvyyttä, että mikä se sähköautojen adoptaatiokäyrä tässä tulee olemaan, ja kuinka paljon se nyt hidastuu tässä, että on ollut paljon niin kuin negatiivista uutista sen ympärillä, niin periaatteessa Volvo Carsia on osittain hinnoiteltu kuin näitä muita sähköautofirmoja, eli ne on mennyt sitten alamäkeen siinä mukana. Ja sitten Kiinassahan on mennyt ihan superheikosti, ja niin kuin osittain toi Kiina-riski tai Kiina-huoli varmaan on painanut myös Volvoa, eli siellä on pääomistajana kiinalainen Geely-ryhmä, ja se omistaa 80% Volvosta, eli on niin kuin iso pääomistaja. Ja yksi iso huoli on ollut kanssa toi Polestar, jonka Volvo Cars omistaa sitä yhdessä ton Geelyn kanssa, ja toi Volvon osuus Polestarissa on ollut 48%, ja se on ollut vahvasti tappioon tekevä firma, mihin on pitänyt koko ajan työntää lisää rahaa, ja Volvo on joutunut sitä rahoittamaan, ja sitä on pidetty niin kuin hyvinkin negatiivisena asiana taas Volvon näkökulmasta, koska sinne joudutaan työntämään rahaa, eikä koskaan tiedetä, että tullaanko se saamaan takaisin, vai meneekö se jossain vaiheessa jopa nurin toi Polestar. No, tämä kaikki on varmasti vaikuttanut omalta osaltaan siihen, että se osakkeen kurssihan on ollut koko ajan ihan hirveässä syöksykierteessä. Joo, tosiaankin päädyttiin tuommoisen hyvinkin ylimyytyyn tilaan, josta sitten lähin niin kuin siltä näkökulmalta, että kun mennään tuohon osariin, ja jos kaikki se, mitä tuolla oikeasti niin kuin pinnan alla on tapahtunut ja mitä hyvää kehitystä on tapahtunut, niin se ikään kuin vaan vahvistetaan jo pelkästään semmoisen niin kuin täysin neutraalin raportin näkökulmasta, pitäisi niin kuin kurssireaktion olla niin kuin aika hyvä. Että sitten taas, jos mentäisiin niin kuin tulisi jotain uutta, hyvin negatiivista, niin se voisi laskea kurssia vielä jonkun verran, mutta ei välttämättä ihan hirveästi. Ja sitten taas, jos tulisi jotain niin kuin yllättävänkin positiivista, niin se voisi pomppauttaa kurssia aika paljonkin. Ja jos katsotaan näitä niin kuin positiivisia katalyyttejä, mitä itse niin kuin näin ja mitkä oli niin kuin aika selviä, niin oli se, että vuonna 2023 tehtiin kaikki aikojen ennätysmyynti itse asiassa Volvossa. Eli tässä niin kuin vastoin kuin monessa muussa autofirmassa, niin on ikään kuin kehitys ja trendi ollut edelleenkin niin kuin ihan oikeaan suuntaan, ja tehdään ennätyksiä toisensa perään. Ihan tuolla kannattavuudessa ja liikevoitossa ei olla ennätyksissä, mutta kuitenkin myyntimäärissä tehtiin ennätyksiä. Ja näissä autofirmoissa on periaatteessa se, että jo ennen kuin julkistetaan se tulos, niin tiedetään jo ne toimitusmäärät, koska ne raportoidaan heti kuukauden tai kvartaalin vaihteen jälkeen, jolloin käytännössä on jo tieto siitä ennen osaria, että mitkä ne toimitusmäärät tulee olemaan. Eli sieltäkään ei voinut tulla enää mitään negatiivista yllätystä, vaan tiedettiin jo, että niin kuin uusia ennätyksiä taotaan. Ja Volvo tosiaankin kasvuyhtiönä niin itse uskoo ja odottaa ja ohjeisti tuossa osarissa, että liikevaihto kasvasi 50% tästä viime vuodesta tuonne vuoteen 2026, eli siellä edelleenkin niin kuin aika vahvaa kasvua on nähtävissä. Ja koska yhtiö on ollut niin ajoissa tuossa transformaatiossa polttomoottoreista sähköautoihin, niin siellä on selkeästi tehty oikeita asioita ja pystytty jo nytten tuossa uusimmassa mallissa, minkä toimitukset justiinsa alkoi, niin semmoisiin Tesla-tyyppisiin bruttokatteisiin tai semmoisiin, mihin Tesla on nytten hintojen alennusten myötä niin kuin päätynyt noissa omissa bruttokatteissaan. Teslalla se on 17,9% tuossa viimeisimmässä kvartaalissa, niin toi uusi malli, minkä Volvo toi markkinoille, niin siihen vahvistettiin tässä uusimmassa osarissa, että sen katteet tulee olemaan 15-20%, eli erittäin hyvät. Ja vielä tämänkin lisäksi tuossa uusimmassa osarissa ohjeistettiin, että myös kannattavuus selkeästi paranee tässä seuraavien vuosien aikana nykyiseltä EBIT-marginaali 5% tasolta yli 8%. Ja se suurin ilmoitus oli varmastikin justissa tuo epävarmuus vielä tuosta Polestarin suhteen. Ja tämä oli semmoinen niin kuin ylimääräinen bonari, mikä tuli tuossa, ja varmaan niin kuin puolet siitä kurssireaktiosta
selittyy niin kuin tällä yhdellä uutisella, mutta kun se 30% käytännössä nousi tuohon osariin, niin sanoisin, että se on varmaan semmoinen 15% niin kuin muuten hyvä osari, hyvä ohjeistus ja 15% vielä tämä ylimääräinen bonari siitä, että lopetetaan tuon Polestarin rahoittaminen ja Geely ottaa sen rahoittamisen vastuulleen. Ja itse asiassa Volvo aikoo tai ainakin selvittää mahdollisuuksia jakaa sen oman 48% omistuksen Polestarista osinkoina osakkeen omistajille. Eli osakkeen omistajat saisi sitten tuon Polestarin osakkeet osinkoina. Ja tietysti koska Geely omistaa ison osan tuosta Volvo Carsista, niin menisi suurimmalta osalta Geelylle, mutta toki kaikille muillekin osakkeen omistajille. Ja ehkä se yksi potentiaalinen pelko oli myös se, että ilmoitetaanko jotain negatiivista tuohon Polestariin liittyen, mutta en pitänyt sitäkään niin isona riskinä, koska justissa marraskuussa oltiin kerrottu uudesta lainapaketista Polestarille, niin tuskin oli tulossa tähän osariin ilmoitettavaa uutta lainapakettia, jolloin periaatteessa sekään riski ei ollut kovin merkittävää, että oltaisiin kuultu jotain negatiivista Polestarin suhteen, ja kuitenkin aina on niin kuin se mahdollisuus, että kuullaankin jotain positiivista, niin kuin nyt taas sattui käymään. Eli niin kuin tässä listassa voi todeta, niin tässä oli niin kuin monta tekijää, mitkä sai tämän treidin tuottoriskisuhteen mun mielestä käännettyä niin mielenkiintoiseksi, että panostin siihen itse asiassa enemmän kuin koskaan mihinkään osarin mentäessä. Eli mulla oli 1/3 koko salkusta tässä Volvossa kiinni, koska se vaikutti niin hyvältä betiltä tuohon osarin mentäessä, että jos ei niin kuin mitään isoa kuraa tuu, niin se joka tapauksessa se osake niin kuin olisi voinut pompata niin kuin aika vahvasti. Eli käytännössä se, mitä tuossa tapahtui, niin otin maanantaina treidin ja myin sen keskiviikkona heti avaukseen, kun osari oli tullut maanantaina julki. Ja tuotto oli vähän yli 30%, eli 30% painolla, niin saatiin se suurin piirtein 9% tuotto tuohon koko salkkuun tällä yhdellä treidillä. Katos vaan, kun jäbästä on kuoriutumassa ihan fundasijoittaja. Varmaan jatkossakin tämä Fundamentals Club ja sitten Traders Club on vaan unholassa sen jälkeen. Joo, kuten sanottu, niin fundamenttien ja TA:n yhteisellä kombolla saa varmasti niitä parhaita lopputuloksia. Ja nyt olen yrittänyt viime vuosina hieman perehtyä enemmän näihin fundamentteihin kanssa. Ja se on se yksi niin kuin selkeä katalyytti, mikä tässä treidissä oli nimenomaan niin kuin fundapohjainen lähestyminen tähän treidiin. Että ei niin kuin ollenkaan oikeastaan TA:n perusteella oltu tehty treidiä. Oli nimi jatkossa mikä tahansa, niin pistäkää kommenttia. Haluatte sitä fundakeissejä enemmän? Jukka selkeästi dikkaa kaivella joitain keissejä, ainakin me ei nyt ehkä ihan kaikkia keissejä voida jatkossa ruveta tutkimaan, mutta jos sulla on jotain fundakeissejä silloin tällöin tulee laariin, niin haluatteko te, että käydään niitä täällä Traders Clubin puolella läpi? Pistäkää kommenttia. Joo, se on täysin mahdollista, mutta miten sun salkkuun kuuluu? Sinne kuuluu erittäin hyvää edelleen, kiitos kysymästä. Ollaan 15 pinnaa näköjään YTD ja SP500, kun on se vajaa 3 pinnaa, niin mä ihan mielellään kökötän tämän salkun päällä edelleen. Tässä on ehkä niin kuin samaa tavallaan se, että kun perehtyy johonkin keissiin syvällisesti ja tavallaan jättää sen kaiken semmoisen kohinan pois siitä, vähän niin kuin tämä sun Volvo-keissi, että sitten kun sulla on selkeä näkemys jostain ja sä uskot siihen sun näkemykseen, niin sen jälkeen vaan sitten ei auta muu kuin kököttää ja odottaa niitä tuottoja. Mulla tää on ehkä vaan vähän niin kuin pidempi setti kuin sulla, että sä menit ihan pelkkään yhteen osariin, kun taas sitten mähän on tässä vuosia istunut ja varmaan joudun istumaankin vielä jonkun vuoden ainakin tässä ennen kuin rupeaa mitään näille tekemään, mutta siellä on koko Twitter täynnä hyviä ja huonoja uutisia koko ajan. Mä en ole varma edes, että vaikuttaako kaikki uutiset edes tähän uraanin hintaan tai uraanin osakkeisiin, mutta siellä se sama edelleen, se fundakeissi pysyy taustalla ja siitä syystä mä uskallan tässä kököttääkin. Eli meistä on molemmista tullut aivan täysin boomer-sijoittajia. Niin se näyttää olevan. Kohta tämä ei ole enää Fundamentals-klubi, vaan tämä on osinkoklubi, mutta ennen kuin tämä on sitä, niin pitää sivukaneettina huomauttaa, että tein sen yhden longibetsin sinne SP500 silloin noin kuukausi sitten. Ja se oli ihan viputuote. Ja se oli ihan hyvällä vivullakin. Ja nyt siitä syystä, niin eilen ulostin sen pois salkusta ja siitä tuli noin 100 pinnan tuotto. Siinäkin taas, niin kuin silloin aikaisemmin käytiin läpi, niin siellä oli teknisillä tasoilla hyvä pompun mahdollisuus. Otin betsin sisään ja nyt siinä on kökötetty sitten kuukauden verran ja se tuli ihan hyvä tuotto siinäkin. Kyllä, 20 EMA on toiminut, eli tosiaankin periaatteessa viime viikolla käytiin tosi lähellä sitä, että voi sanoa, että oikeastaan 3 kertaa nyt tämän vuoden aikana ollaan sitten 20 EMAlta pompattu jo tässä vahvassa noustrendissä, eli se on ollut hyvä paikka ostaa. Nyt ei ehkä ihan uskalla, että jos me nyt tullaan taas kokeilemaan sitä, niin kuin sanoit, että kun ollaan niin lähellä sitä 5 tonnia ja siinä jotenkin
vähän tuntuu siltä, että puhti on nyt sillain loppumassa, että mieluummin katsoo ehkä uusilla silmillä nyt sitten tässä seuraavat viikot, ja sitten jos tehdäänkin oikeasti vähän isompi korjaus, niin katsotaan sitten Longibetsiistä uudestaan. Kyllä, näin tehdään ja käsitellään tätä ensi viikon jaksossa ja seuraavissakin. Tehdään näin. Muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, ja me nähdään ensi viikolla taas ihan normaalin tapaan. Morjens! Hyviä treidejä! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.